Tällä hetkellä on siis Kimi Räikkönen, Alex Wurz hänen edellä 0,7 sekuntia. Siinä on Robert Kubica vähän vaikeuksissa, mutta ei mitään sen kummempaa. Löpsin mutkassa vai vähän ajautuu sinne sivuun tyylikkäästi. Kuitenkin kaikkein näköinen ensimmäinen puolalainen Formula 1 kuljettaja tämän tilanteen selvittää. Ja tuo mutka ei ole millään lailla helppo, vaikka se onkin äärimmäisen hidas, mutta ehkä juuri.